nyt mä antaisin sulle yhden hyvän neuvon. Teet lista kaikista, joilla on pelkkaa. Paljon helpompi tehdä niistä, joilla mä en ole. Sun firmas oli jo velkasaneerauksessa, vaikka mä autoin sen alkuun. Ja mä olisin heti silloin voinut sanoa sulle, että tällaiset, mitä ne rullalankut, niiden tuonti, niin ei minkään näköistä järkeä. Ylipäätään sun touhuissasi ei ole mitään järkeä. Rullalautoja. No se nyt on ihan sama, mitä ne oli. Mut et multa et kysynyt. Menit Helsinkiin ja tulit persaukisena takaisin. Siitähän on 18 vuotta. Olen nuori. Ja skeittibisnes olisi ollut hyvä. En voinut tietää, että Suomi devalvoi. Ja kaikilla oli valuuttalainoja siihen aikaan. No. Paitsi mulla. En koskaan kasvattanut firmaa velaksi, vaan aina tuotolla. Poika. Mä maksan sulle takaisin joka penni. Ainakin melkein. Mut et oppinut mitään. Mitäs Sari? Tää on niin kuuma. Tää on sauna.